lähtee. Moikka, mun nimi on Mira ja mä oon tehnyt tämmöisen esityksen koirasta Sirosta. Ja mä aion kertoa myös vähän tästä rodusta. Siinä on hänen kuva, on siinä pieni pentu vielä. Eli hän on rodultaan Shiba, se on japanilainen rotu alun perin. Se on aika harvinainen vielä täällä Suomessa. Euroopassa niitä on jo vähän enempi. Suomessa on rekisteröity tällä hetkellä joku 700. Ja sitä on alun perin käytetty metsästykseen siellä Japanissa ja Suomessa jonkun verran käytetään. Tiedän muutamia tuolta internetfoorumeilta, kun käyttää metsästykseen tätä rotua. Mutta yleisesti se on seurakoirana, että silloin meillä ihan seurakoirana käydään vähän agilitisia näyttelyissä. Sen odotettu elinikä on 12-15 vuotta ja silloin nyt sitten se kohta 1,5 vuotta, mikä elinikä on vielä edessä toivottavasti ja semmoinen keskimääräinen säkä on noin 40 senttiä, että naarut on sitten vähän alle ja urokset voi olla vähän yli. Semmoinen niin kuin alle keskikokoinen koira. Ja Shiba-rodultaan kuuluu näihin pystykorvaisiin ja alkukantaisiin koiriin, mihin kuuluu myös muun muassa haskit ja muut tämmöiset metsästyskoirat. Shibat on tosi älykkäitä, itsenäisiä. Tuon itsenäisyyden on ainakin itse huomannut niin, että se kyllä niin kuin hakee sitä omaa rauhaa ja menee yksikseen nukkumaan makkariin, vaikka me toivottais jotain. Ja innokkaita, älykkäitä, kissamaisia, siistejä. Siro oppi sisäsiistiksi oikeastaan ennen kuin hän muutti meille. Todella sisäsiistejä. Siinä on kuva. Sitten tässä vähän mä kokosin näistä alkuperäisistä japanilaisista koirista pientä tilastoa. Täällä näkyy tässä on Shiba, sitten on Akita, Kaiken, sitten on Kishu, Shikoku, Hokkaidosta on tämmöinen Toosa, joka on vähän erilainen kuin nämä pystykorvaiset koirat. Näkyy vähän noita alueita, että mistä mikäkin rotu tulee. Tässä vuonna 2001 rekisteröidyt nämä japanilaiset koirat. Shiba ja Akita on selkeästi Suomessa ne yleisimmät. Näitä Shikokuja on nyt tullut tämän vuoden 2011 jälkeen 3 Suomeen, että se on todella harvinainen. Ja ensimmäinen kiskupentuekki on mun mielestä ainut syntynyt tämän tilaston jälkeen jo. Ja suomalaiset on yleensäkin aika kiinnostuneita niin näistä erikoisista roduista. Siro tuli meille 8 viikon ikäisenä. Me haettiin se tuolta Mynämäeltä Dufas-kennelistä. Käytiin sitä ensimmäisen kerran katsoa, kun hän oli 3 viikkoa. Hän oli semmoinen pieni muorosun kokoinen ja ei pitänyt vielä silmiä kauheasti olla. Se oli aika ihana kohtaaminen. Ja hänen sopeutuminen meni todella hyvin. Et ensimmäisen yön hän nukkui yksin aulassa siinä eikä tainnut pikistää edes ollenkaan. Tyytyi hänen omaan kohtaloon. Hän oli tosi nopea oppimaan, että alettiin sitten heti opettelemaan istua ja paikkaa ja tassua. Ja hän osaa kaikenlaisia hauskoja temppuja. Hän heittää ylävitosiin ja hyppii ilmassa kierteillä ja kaiken näköisiä temppuja. Siinä on kuvia hänen ensimmäisiltä viikoilla. Siihen on sammunut leikin jälkeen omaan vetiin. Siihen on sitten tommonen pieni riiviö. Hän on niin rauhallinen ja kiltti, mutta sitten kuitenkin kun lähdetään ulos, niin on tosi energinen pakkaus, että jaksaa pitkiä lenkkejä ja leikkii niin kauan kuin itse vaan jaksaa. Hänellä on sellaisia hauskoja tapoja, että kun me tullaan kotiin, niin sitten hän nappaa jonkun lelun ja sitten näin Shiba tekee sitä, että ne osaa hymyillä. Niin hän heittää korvat semmoista lentokoneen asentoon ja sitten menee silmät sirrissä ja tälleen näin heiluttaa häntä ja kantaa lelusuussa ja pitää semmoista pientä mörinää. Hän on niin iloinen. Sitten hän myös tekee sitä, että kun jos istuvat tietokoneella, sitten siinä on vieressä meidän sofan selkänoja. Sitten hän tulee siihen viereen ja sitten hän alkaa tassukaan tälle oikein kaavimaan, niin kuin, että hei äiti, huomaa mut. Siinä on hänen aika tuore kuva. Se on Torronsuolta muutama viikko sitten. Siihen on ihan pieni ja sitä on pieni kuva.
Sirolla on aika paljon koirakavereita. Silloin kun Siro oli ollut 2 viikkoa meillä, niin hän tapasi hänen ensimmäisen ystävän. Se on semmoinen Enni, hän on semmoinen velskorki ja semmoinen pötkökoira, millä on isot korvat. Alkuperäisin englantilaisia koiria. Sitten on myös semmoinen Tarmo, Jack Russellin terrieri, se on aika paljon Siroa pienempi, mutta ne leikkii tosi nätisti, että yleensä ne jahtaa toisiaan ja sitten Tarmo hyppii Siron päälle ja Siro pyörii maassa ja tosi nätisti. Ja täällä on sitten muutama kuva. Tässä kuvassa on Enni ja yhteisellä automatkalla käytiin Mätsoussa ja sitten ne nukkuu siellä. Sitten on Sohvi, meidän vanhempien koira, Petit Spanieli. Me ollaan Siron kanssa alettu harrastaa näyttelyitä, mutta mä kerron teille ensin näyttelyistä yleisesti. Suomen ensimmäinen näyttely järjestettiin 1800-luvulla ja niiden tarkoitus on palvella puhdesrotuisten koirien jalostusta. Koira arvioidaan suhteessa rotumääritelmään, että sillä tarkkaillaan koiran luonnetta, liikkuvuutta ja ulkonäköä. Ja koirat jaotellaan sukupuoleittain ja sitten roduttain. Eli siellä on niin kuin esimerkiksi siellä on pentuluokka, sitten on juniorluokka, nuorten luokka ja sitten on avoinluokka, missä on sitten yli 2-vuotiaat ja veteraaniluokka. Koiran pitää olla rekisteröity, että se voi osallistua näihin näyttelyihin. Ja mun mielestä niin nämä näyttelyt on aika lailla niin ihmisten sosiaalinen tapahtuma. Itse on saanut ainakin tosi paljon kaikkia tuttuja ystäviä siellä, kenen kanssa jaetaan koirakuvia ja kuulumisia. Sitten agility on semmoinen vähän meidän tuoreempi harrastus. Ollaan käyty muutaman kerran. Ja se on semmoinen koirien esteratakilpailu. Ensimmäinen kilpailu Suomessa on järjestetty vasta vuonna 1987, että se on vähän tuoreempi juttu. Siellä on yleensä 12-20 estettä, että siellä on putkiesteitä, mistä mennään läpi ja sitten on erilaisia hyppyesteitä ja keppejä, mistä pujotellaan ja semmoisia. Ja niin kilpailuihin osallistuakseen täytyy olla 18 kuukautta vanha, siis koiran. Ja sitten täytyy olla rekisteröity ja tunnistusmerkitty, eli pitää olla esimerkiksi tämmöinen mikrosiru, missä on omistajan tiedot. Ja tää on semmoinen laji, mikä ei välttämättä sovellu ihan kaikille roduille, kun on tämmöisiä vähän överejä, että on joko tosi pitkiä ja matalia tai sit voi olla tosi niin raskasrakenteisia, niin ne voi olla aika haastavia nämä esteet. Siellä on muutama kuva. Siellä on Siron ylös agility-estettä ja sitten on toinen näyttely kehästä ja sitten tässä on vähän saanut palkintoja. Hän on käynyt ensimmäisessä näyttelyssä noin 7 kuukautta, että se 7 kuukautta on pentuluokan ikäraja, niin sitten me päästiin silloin menemään. Ja hän on nyt tähän mennessä käynyt 7 näyttelyssä ja on tullut aika hyvin menestystä ja uusia tuttuja. Ja ollaan nyt joulukuussa menossa, kun on isot näyttelyt tuolla Helsingin messukeskuksessa. Siellä on Pohjoismaiden voittaja 2013 Helsingin voittajanäyttely, niin 2 ollaan osallistumassa, että saa nähdä, miten sitten käy. Hän on saanut 2 sertifikaattia, niin 2 tämmöistä ruusuketta, ja täytyy saada 3, että voi tulla Suomen muotovalioksi. Ei kauheasti sit puutu, mutta se raja on myös se, että täytyy olla 2-vuotias ennen kuin voi valioitua. Ja toi Rob Junior tarkoittaa siis sitä, että hän on ollut niin rotuunsa paras junior 2 kertaa. Aika hyvä saavutus. Sitten tästä agilitista. Ollaan käyty muutaman kerran harjoittelemassa. Tuossa on verran kauppukalliolla, että ollaan ihan parin kaverin kanssa käyty sillä vapaamuotoisesti, että yksi meidän kaveri harrastaa sitä tosi paljon, hän on hyvä ohjaamaan. Ja Siro on oppinut tosi paljon niitä kaikkia esteitä, että ehkä vaikein on semmoinen A-este tai sellainen, että täytyy kiivetä sinne ylös ja sieltä alas. Mä näytän teille yhden videon vielä, missä hän leikkii lumen kanssa, että lumi on lempielementti. Katsotaan miten se lähtee. Ai ei se näytä sitä, mutta siihen leikkii lumen kanssa, kun mä potkin jalalla sitä ilmaa, niin sit se aina hyppii ja naukkailee siitä sitä. Tosiaan
tälleen lopuksi, niin tämä koira oli meillä pitkään ajatuksissa, että halutaan koira hankkia. Ja siinä meni semmoinen vuosi, että me sitten, tai melkein vuosi, että saatiin sopivasta kennelistä hyvä pentu. Ja ollaan tosi iloisia, hän on meidän pieni poika. Meillä on hyvin pieni perhe. Onko jollain jotain kysymyksiä? Miten te päädyitte tähän rotuun? No se lähti oikeastaan sillä tavalla, että kun Samppa oli pienenä katsonut näitä Hopeanuolisaaren kuvia, missä on näitä japanilaisia koiria, me oltiin sillä, että joo, että ne on aika siistejä. Mutta sitten me lähdettiin oikeasti tutkimaan kaikki erilaisia rotuja, minkälaisia ne on luonteeltaan ja minkälaisia tarpeita niillä on. Niin sitten me löydettiin tämä Shiba, mikä oli kooltaan sopiva ja energiatasoltaan hyvä ja muutenkin vähän erilainen luonne. Kiitos.